Mingi, Augustus, hiiri, sinä söit juuri viimeiset pähkömme. Luuletko, minä sinä tuulet, että minä teen ruuan joulupöytään? No, noin, pitää mennä joulukakkuun. Niin joulukakku, mulla muutenkin täytyy olla pirusti näin. Mitä vittu nää on? Ajax? No, Ajax pähköjä. Vittu! Sää juoppa meni tosta väärin. Miten niin? Sun pitää mennä ne pähkinät saada jouluksi. Minä olin kännissä silloin! Saatana! Se ei ole enää takaisin tulemista, jos ei pähköjä ole pahallani! Ota lunkisti, kyllä mä pähköt sulle hankin! No saa, muuten mieltä, että sitä tule nyt juoppa! No käynnistys nyt vittu! No niin! Pähkinäkäytävä. Onnenpotku! Viimeinen bussi pähkii! Kyllä! Kävi... Mitä kävi? No mä törmäsin sun peppuun. No miksi vitus? Kanna nyt niitä pähkiä ja rauhoitu. Olen pahoillani, mutta jos sä vie Minnille pähkinöitä, hän ne anna minulle koko jouluna! Ne vie pähköt! Mennään perään! Tule! Onpa kivaa! Mitä? Helppoa! Onpa vitun tyhmiä oravia! Mitä helvetti? Stringa ja juusto! Kuolen! Minä voitin teidät, saatana! Sinä nipistyt minun pähkinöitäni! Vittu sä vammane, mennään! Ota! Voi vittu, miksi mees meni sun kanan ihmisiin, saatana? Tule nyt! Käytä sitä aseena! Hän puuttuu, mutta... No mitä? Mitä on pikku paskelista? Se on myyty. Pähkinää. Nyt pääsin tekemään herkkuruokani pähköä. Haluatko minun pähkinäni? No totta kai, heti aterian jälkeen, ihanaa! Ruokaa! Joulupaskaa! Herkullista! Akuankka!